Auksalon on metallitootmisettevõte, mis on keskendunud alumiinium- ja voistuvapaatuotteiden tekemiseksi. Tänäisellä päivällä kaasaikainen tootmisettevõte on vastustustundlik ja mötleb tulevikun peale. Selle päivästä me näiteks kasutamme alumiiniumit, kuna tämä on väga hästi taas kasutettava. 2016 aastalla otsustasimme käivittää Eestissä tootmisen. Tutsumisimme sirkkulaa 20 pinnankaan, sitä päivismitimme se Eestin maakunnassa. Vakveri ja Johvi jäivät viimeisenä soilalle. Vakveris oli isäkin pisut paremmat ruumit, aga otsustasimme Johvin kasuksi, sit siis saimme niin työpinnan kuin piisavalti sopilikkuu työ joutuu. Tänäisellä päivällä teemme tiheät koostyöt arkkitehtitekaan niin Eestissä kuin välismaalla. Se tähentä, että luomme pitävältä evilahentusia ja me peämme olemaan paintlikut.